Hyvä, hei. Naistakaa, herre gudisar. Viikkeen verlika morning. Tervetuloa seuraamaan seuraa. Shoki Poslin on sekkailu ja joutumalla. Minun nimi on Ave ja eli nimi on Fallout 4. Tänne mennään Fallout 4 läpi, mutta aloitetaan se kaikki tästä seuraamalla, että mihinkään tämä tilanne kehittyy. Tuo ei nimittäin kovin niin kuin minkään aerodynamiikan lakien mukaan toimi tuo vispillä kyllä. Mutta jollakin ihmeellä sanoo, että mä pysyy ilmassa jo jatkaa matka. Myö! Jätin eilen siihen tilanteeseen, että oltiin menossa tänne Bostonin poliisiasemalle jollekin 17 ainakin. Näitä on tuolla aika taajaa. Vähän kuin City Skylines 2. kaupunki. Jättäkää kommentti, jos haluatte pelataan City Skylines 2. Solovataan paikallista pelitaloa, kun se on niin keskeinen. Ei me solovata oikeastaan. Ei meillä ole tapaa. Emme osata edes tehdä kunnon soloa. Mutta olisi mukava kyllä pelata. Vaikka striimissä, palataanko sitä striimiä niin kovasti aina toivotaan ja mukavahan se on striimata, vaan hemmetti kun vie aikaansa tuo hirrinä maalaamisen varsinkin. Mikäs täällä? Edwin Holotape, Holotape, Edwin Holotape, Sword Boston, Boston. Okei, okay, uusi paikka löydy. Näistä ei tänne yleensä hirveästi mitään ole. Assault Battery Locks, Armored Trooper. Southboston kabinet E14. Karatto Homicide. Baseball Swara Swara. Swara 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 Swara. Joo, täällä on kaiken näköisiä hauskoja. Kuka se istuu siellä? Se on nähty kyllä. Ei. Aivan höpö jätkä. Niin kuin ei sekuntia ei välitä. Ei se mitään hanke, oma itse. More power to you. Niin kuin sanot. Ja toisaalta on minä kuullut, että tosiaan niin tietyissä hommissa ainakin kannustetaan istumaan, jos pystyy. Hancock on ehkä joku ravintola-alan vanha tekijä. Kukapa sen tietää. Triggerman bowler. Se onkin erilainen kuin tavallinen bowler. Jollain tavalla varmasti. Mut Shoki ei ikinä käytäisi aikaa istumisen, paitsi jos on yö yrittää kuluttaa. Miks mulla on tämä kuularuusku PS? Eihän tuolla... Hyi, olonko minkä näköinen. Ei pitäis aiheuttaa kärsimystä eläimille, kun se lopettaa. Ja tuolla pikkupyssyllä se kyllä sen tekee. Näin se tehdään. Ettei se sitä tuu koiralle harmi. Se voi olla villikoira ja täys niinku murhaanhimona rakki, mutta eläin se on hänkin, eikä se ole itse tehnyt itsestään semmoista. Oho, rotamyrkkö. Vähän kahvia terästä. Ehkä hän koki aamukahvia. Turhaakka, pirku. Tarkkailuluokka. Maluminimum. Maluminimumma. Jaha. Semmonen asia ja rasia ja rosia ja rusikko. Tarvitaankohan me tämmönen poliisirobotti? Porsliinirobotti kimaltaa, kun myyntyvän vastauksen suhaatta. Nuus. Miten tää piti olla noviisi ja se ei ollut nuus? Onkohan se juke? Juke on aika lähellä. Se voi olla uke. Okay. Helppo, helppo. Olisi voinut ohjelmoida sille uuden persoonallisuus. No. Mutta antaa se nyt olla poliisi, jos se haluaa. Jos se on hänen unelma-ammattinsa ja kirjaimellisesti luotu siihen hommaan. Täytyyhän sen täyttää oma elämäntehtävänsä, vaikka se olisi vain voin ojentaminen. Sitä se on meidän eksistentiaalinen kammo, jos sitä rupeaa miettimään. Mikä on minun virka?
Ei se ole sen kummempi. Ojennan voit. Paitsi, että meillä ei ole edes sitä. Message to Buster Conley. Buster Conley. Mikä numero se on? On the monorail construction project. Heaven's Highway, Devil's Doing. Cute. Cute. But I think you give organized crime too much credit. The various Boston families coming together to fund a public works project? Please. You did get one thing right though. Safety Inspector Allison was killed. Police. You'll never find her. Because there's nothing left. No jopas menee jännittävyyksiin. Suorastaan mysteeri tästä kehkeytyy. Varhaisena ajankohtana, kun tässä mekin tavataan, niin täytyy välillä vaihtaa asentoa tuolissa. Välillä sitä vaihtaa. Kingdom. Se on keksittyä mielikuvituskieltä ja tarkoittaa, että ei muuta kuin terveydeksi. Se on keksittyä mielikuvituskulttuuria, jossa sanotaan terveydeksi aina kun otetaan hörppy, mutta tietenkin sillä omalla keksityllä mielikuvituskielellä. Mutta se on taas vähän näitä vaihtoehtoisia asioita. En myös spekuloida jokaista niinku aikajännää, mikä voi olla tai voi olla olematta olemassa. Keskitytään kerran havaintoja siitä, mikä on tämä, missä me fyysisesti nyt ollaan läsnä. Tai ei oikeastaan fyysisesti sillä tavalla, että Shoki Boslinin kautta hän on ikään kuin toimii meidän aeruina tällä. Tähän todellisuuteen ja avattarina. Kuka hän? Parker Quinn. Parker Quinn. Ei näytä olevan kovin vihan. Parker Quinn. I just wanted to say, it's a good thing you came by my con. Tämä on ainakin robotti, jos joku. Good to meet you, Mr. Quinn. Mr. Quinn, what are we, strangers? Mr. Quinn's my father's name. I'm Parker. Parker. Okay. Parker it is. Hey, look at that. We're friends now. I'm Parker, and you are ma'am. Look, because you're obviously a busy, dangerous, and exceedingly intelligent person, I'm gonna cut right to it. I'm gonna make you a proposition so spectacular. What a scumbag. Do I have a choice? Every day you're gonna buy stuff. Food, ammo, beer, whatever. And a bunch of losers blow up the world 200 years ago, and we have to lug around pockets, so that's why. Every single shop in the Commonwealth to get rid, introducing the only form of the charge card. You're a fucking thief. What? What did you call me? You call me a thief? Do you know who I am? Do you know who I am? And who I know? You are so dead. Do you understand me? You're dead. Oh my god, the look in your face. I'm totally fucking with you. It's super simple. You give me 110 accepted at any store in the Commonwealth, up to 100 caps. The 10 extra caps is my service. I'm not hurt about yet. You're out of your mind. Well, I'm sorry you feel that way. But hey, it's your loss. Change your mind, you know where to find me. Retard. Ihme porukka. Ratsak hide out. Retard. Niinku liika on liika, kyllähän te tiedät. Ei sillä niinku, että pääsis niinku traumat pintaan siltä ajalta, kun ei ollut puukko kädessä. Mutta nyt kun oli, niin sillä pitää tehdä niinku oikein on. Toy truck.
skämmeri. Se oli kuitenkin Raideri vaan valeasus sitä paitsi. Onkohan tuo taas joku mutantileri? Kuvasti näyttää, kyllä veripussit roikkuu. Tiedätte kyllä veripusseista jo aivan liikaa teki. Säästetään meidät kaikki siltä. Aamu alkaa valjeta. Aamu alkaa valjeta ja uusia paikkoja löytyy, mutta mikä ihme on heitellyt nuo tyypit tuonne ylös? Haluanko minä edes tietää vielä? Joo, on installaatio taas. Mielenkiintoisin taas, että täällä ei enää olevan kautta. Joku mikä on tehnyt tuo on niin hyvin täällä piilossa, että me ei nähdä sitä. Mikä on se misti aina huolestuttavaa. Huolestuttavaa itsessään. Dekseen. Kohta tulee joku kuitenkin joku tappajakani hyppäilöltä tai joku. Koko ajan niinku aanus tiukkana tässä, kun odottaa, että jostain joku sukelta. Ei. Hyvin mielenkiintoista ja erikoista. Mutta tää on myös umpikuja. Vai onko? Tablespoon cream. Umpikoja ehkä, jos et ole shoki poslin. Nyt shoki poslin omaisella ketteryllä, niin umpikojakin muuttuu ampikojaksi. Tai mikä onkaan se. Hohton este! Mitä kummaa? Onko tämä Umbrella Academy taas kerran? Hohton este. Käy vähän kahta. Onko siellä sattenkarjoja tai kaaria tai varjoja tai karjuja? Sattenkarjo. Muistatteko, kun oli semmoinen painija kuin sattenkarjoja? Tässä täällä on hommat. Poppy No-Nos. No nyt juoni kyllä tiivistyy. Koska eikö me murhattu se siellä, muistatte kyllä siellä ihme maa-alaisessa, eikö siellä Hancockin varastossa. Hancock tässä takana on kanssa ihan niinku, ei tässä mitään outoa. On siis se, että kuka sen on kulettanut tänne ja miksi. Kylläpä nyt on Hancock hiljaa. Eilen se oli niin jutukkalla tuolla. Nyt löydettiin se arkkiviollinen täältä kuolleena. Toki sen jälkeen, kun me itse on se aikoinaan murhattu, mutta siitä on kauan ja se on aivan todella todella eri paikassa kuin tämä. Niin kuin ei edes samalla suunnalla karttaa melkein. Moldy food. Ehkä se ei kuollutkaan ja sitten se on tänne niin kuin ryöminyt itse turvaan. Se on aina järjellinen selitys. Järjettömiä on sitten hyvinkin monenlaisia. Ja muutako täällä sitten on? Poppy No-Nos. Ladies Auxiliary. Okay, hun. Just say it right into the little box here. This is a recording of the Ladies Watch Auxiliary of Boston. Say your name, precious. Jenny. Oh, right. This is Jenny speaking. Okay, sweetheart. And what are we doing tonight? Spying on Uncle Jake.
What? No, honey, the other thing. The other thing. Oh, right. We're catching bad guys. Aunt Becca, is Uncle Jake a bad guy? Only when he's had too much juice, princess. Now grab your coat, we're heading out. Sanotaan näin, että niin huolimaton nainen. Ok. Jostain syystä Bobby Nounos oli mennyt sinne nukkumaan. Tai viety. Niinku tuolta monen kilometrin päästä. Niin se on pelietäisyytenä jo monta kilometriä, jos se on analogia. Kun tässä pelissä kaikki on kuitenkin kutistettu. Siellä todellinen kaupunki, se on kaupungin analogia. Kaikki vähintään 10 kertaa niin kuin pidempiä pitäisi olla etäisyötiä. Semmoset. No. Ei ole meidän ongelma. More money, more problems. Joten meikällä ei ole yhtä. Joku päivä vielä. Mutta eipä se rahaa kettää rikkaaksi. Minä aina hoan edelleni epätoimus. University Point. Olisikohan Needle Point? Oho, mehän on tultu kauaksi. General Atomi Vaktorit ja... Miksi tuo Siiti Monsteri on tuolla kartassa? General Atomi Vaktori olisi ollut tuolla teollisuus. Koska siellä tämä näköjään olisi mennyt vielä tänne vaikka mihin asti. Tämä on varmaan palluun matkalla. Kyllä alkaa olla jännittäviä mistä. Tää on niinku taas tämmönen hobbiittiolo, että en ole ikinä ollut tämän kauempana katoa. Oh, tämä on ihan merimaisema. Kuitenkin monia hyviä meriäheisiä maisemia. Lasse Mortensen olisi täällä niinku kankijähmiin. Kahtokaa nyt. Ja mä alan ymmärtää Lassea pikkuhiljaa. Lasse on kuitenkin jääkössä nyt joka majalla. Signaalin kadon. Iskihän nyt hyvää salamasi. Noin, että niinku tillauksesta. Vähän semmoista niinku kansikuvan mahdollisuutta. Yritetään kalasta. Kyllä tulee hyvä. Lintu meni siitä ohi. Nyt joku komia salami siihen vielä. Pilvisalamat ei ole välttämättä niin näyttäviä kuin maasalama. Siinä se oli. Se oli näistä herrat. Kiitos ja hyvää yltä. No niin. Päästäänköhän me tänne sisällekin jostain vaan? Oliko tää vielä kuin hämmäys? Halveti hämmäys. Syntpatrullen. Tuspatrullen. Heillä on vesipumput täällä ja kaikki. Onkohan näillä tiikeripumput? Kiinnostaa myös, että miksi täällä on synttejä ja ryomiinoja. Ja... Minkälainen yliopisto tämä oikein on? Mutta eikö robotti-yliopisto? Missä se mihin? Tänne. Mitä teen kaikki? On kaikki mihin? Täällä satteen tohinassa ne ei niinku kuule eikä haista meikä. Oh, Lasse. Katsokaa, sieltä se seiraa. Se, mä oon aikaisemminkin nähty tuo... Tää on se sama, mikä silloin oli siellä venneellä, oli seiras. Tää on kyllä seurannut vähän niinku meidän rinnalla koko tämän, niinku tämän matkan. Tuossa on sen niinku serkku, tämän, mikähän se on velin tyttö. Täällä on ruksi. Ruksa ja paka. Hemmetin kun ihan yletä tänne. Synth Seeker. Mitä onko se nukkumassa tuolla? Sitten tuolla on tämmönen kahvilarakennus ja tässä joku umpirakennus. Katolle puotta tuo yhden. Googlella ei varmaan pääse sinne, kun se on
Tuolla on eri taso. Ei paljon naamarit suoja. Se on soki poslinen tähän. University Point Sedgwick Hall. Enpä olisi uskonut sitäkin tänään tarjolla, mutta miksei nämä pienet Sedgwickit voisi olla hallis. Jos syntikat antaa, ne on tietenkin semmoisia, että ne pillaa iloja, ne pillaa kaiken muu. Hardware Electrical. Super Electric. Super Electric Sound. Super Electric. From the underground. Super Electric. Super Electric Sound. Super Electric. Mikä siinä on? Mikä se on? Pommi. Miksi vessassa on aina pommeja tässä pelissä? Tää vihkaa, niinku Todd Howardilla on joku henkilökohtainen vendetta niinku suolisairauksista kärsiviä ihmisiä. Miten se oli nukkumassa? Ei syntikät nukku. Call me the seeker. Enemmänkin tweaker. Miten sillä on tuommoinen kypärä? Tuo on erilainen kuin ne muut. Tuommoinen keskiaikainen, mutta keraaminen. Muista keraaminen keskiaika voisi olla kyllä. Sweet. Niin kuninkaat istuisi semmoisella poslinen valtaistuimella. Niin kuitenkin monesti. Taas liikaa ryönnä. Hankki. Hankki. Otapa tähän näitä ylimääräisiä paskoja. Tinker Tomi Pesiali. Hankki. Hänki. Se ei vaan jaksa. Me otettiin sulta liikaa ja petyttiin ja niinhän sinä aina käy elämässä. Niin mulle kävitte niinkin kanssa. Mutta ei se haittaa. Elämä jatkuu. Niin kauan kun puukko on terässä, niin on toivoa. Ja missä on toivoa? Geraldin termina. Onkohan tää tuota Witcherista, Gepardi? Border. Nolla. Onkohan se sama nyt poista, kun mä oon sen jo kerran käyttänyt. Border. Klok, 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 klok. Eihän täällä ole sanojakaan. Missä kaikki on sanat? Carry. Carry me home. There we go. Use her logs. Josephine, I don't know what to do. Our daughter found something in the ruins. Some sort of data. Data. A man came to town and said he was from the Institute. He threatened the mayor and the town is in an uproar. We don't know how if this guy is real or not, but he seems dangerous and the rumors around the town are almost worse. Eli se löysi jotain rauniosta. She actually did it. You would be so proud, Shaq. That's what she likes to go by now. Well, she found your old notes about the mail relay. Mail relay working. We can send each other letters across town. And se on keksinyt faksi. Josephine, it's been 3 years since you died. Faksasko se itsensä johonkin vai? Ai niin, Shaggerly. Eli niin lapsia oli jonkinlainen nero. Keep Segelin inside. Institute or not. Geralt the Bertie.
What has your daughter done? Freevor Kobbledygook, Kobbledygook, Kobbledygook. Sakaline. Alright. Barricade key. Laser pistola. Plasma cord. Ihan hyvä, ihan hyvä. Vähän selviää, mitä täällä on tapahtunut. Malfunctioning. You must be malfunctioning. Noves. Miksi mä tein sen? Jakari. No, katsokaa, nuka-automaatti avattuna. Harvoin näkee, mitä ne on syönyt. Sisukset ja kaikki. Niin, annukset. Sisyfukset. Synpatrulle. Sillähän on paljon ammuksia matkassa. Sillä on yksi kivääri, mutta sitten sillä on niinku 72 eri kiväärin ammuksia varalta mukaan. Varmaan, että robotilogiikka. Keralta potiin. Sitten kyllä ne munavussit lähtee. Ei. Ei sitä tarvi maistella siltä. Mä olisin halunnut vaan sen miina ottaa. Luulen, että mulla on jotain vähän käytännöllisempää käytössä. Otetaan molokoktaili, sehän sopii tähän toimeen täysin. Oikein tunsin tuon lämmön täällä kämpissä. Studio. Mennään sitten paloomaan. Jep. Murelurkki. Hehkuvaa lihaa se on, lihaa se on sekin. No näethän sen itekin, mikä siihen kippasi. Luentosali näyttäis olevan kyseessä. Täällä se, joka oli luentosalil eka salil vikainen. Aina asut. Mikä se oli? Musta barbara. Nice. Pippa-puppa-pappa-pö. Musta barbara. Mustard. Barbera. Plastiikkia. Ei ole mitään nakata. Se ei viskannutkaan, kun ei ole mitään viskata. Mitä ranaatiin? Se on kyllä mennyt edes samaan huoneeseen. Onhan kun on parvekepuukko. Se niin kuin heitti sillä veidellä ja sitten se palasi sen kättä. Käteen. Ojetaan sitten manuaalilla. Onhan tuota manuaalilla ennenkin ajeltu. Sen täytä mä johonkin tekee vahinkoa kerrankin tuo asenne. Sekin on ihan positiivista sinänsä. Meet your maker. Turha yrittää. Hatchling.
Hyi helvetti. Punkkien puukotusta. Lissä vielä. Todella kuottava. Eläkä hypii siinä. Iljettävä ilman, että se hyppii. Tätä yks muna muistuksia. Hyi, kahtokaa, yrittää uijia. Jätetään sille luusen mitään, niin saa vähän energiaa jostakin. Siinä on vähän roteiini. ProSnap-kamera, se on liian nuori semmoista. Hancock, mitä siellä pasterot siellä akkunassa? Ei tohi tulla tänne. Eikö minä siellä, kun niitä on punkkeja on siellä. Niin. Ja niistä, kiitos sinun, ei ainakaan ole se, että niistä päästä. Mikä päästään, en tuu kyllä. Huutelee vaan tuota parvekkeelta. Meidän omalle pialle huutelee. Dean's Terminal. Dean Earth. Alan Patterson. Okay. Mary Lane. Täällä on tätä juonimatskua niin paljon. Tiedätte kyllä, joo, ootte itse tässä pausitella, jos haluatte lukien. Mä kuitenkin näytän nämä kaikki ja käyn läpi, koska ne, jotka haluaa lukea niitä, niin se on mielestäni ihan real kompromissi. Construction under admin. Army is contrast. Do you know what exactly the army is constructing under the admin building? Armeija on jotakin niinku rakentanut tänne alle. Ja sitten se jonkun lapsi myöhemmin löysi sieltä Rauniosta jonkun jutun ja instituutti tuli saman tien ja korvassa robotilla. Mielenkiintoista. No, shokia ei voi korvata millään, joten meillä ei tarvitse kuumotella sitä. Olisiko robotti tähän? Tai tähän? Yes. Yes. Tuskin vaan. Soki, usko itseäsi ja ihmisyyttä siihen. Ihminen on mielenkiintoisia asia, mitä maailmankaikkeudessa on. Niin kuin ihan keviistä. Tavallaan niin kuin kuitenkin tekisi mieli säästää noita tämmöiset erikoiskamppeet. Vaikka emme niille mitään silleen se kyllä tehdäkään. Yrittää vähän haukata tuota rastakipihviä ja mennään nyt tälle. Mitäs sitten? Täällä on vielä niin paljon munia, ei. Kuvotus. Minusta vähän näyttää, että täältä ei ihan joka paikka ole vielä päästy menee. Hisser. Hisser. Tätä ei hirveästi mistään niin näyttäisi, että pystyy ohjaamaan toisaalta. Ei kyllä näytä olevan kovin hyvässä iskussa ja kunnossa. Sieltä pääsee tänne barrikaadin taakse. Sieltä pääsee tänne luentosalliin. Luentosalissa. Sieltä pääsee tänne. Mistä pääsee? Tästä. No jopa. Shaggy's Terminal. Sillä on tämmönen antiikki terminal. All others keep out. Mom's birthday. Good find.
hard disk out of large console. Score. Oh man, this is big. That's what she said. Sanotaan näin, että niin huolimaton nainen. Caravan passing through. Oh no. Data, data, data. What have I done? What did I do? Uh-oh. Instituutti. Instituutio. Sitten Merrille. Oh, no more scavenging. Jacqueline, no more scavenging. Love, Dad. You stupid girl. Love, Dad. Deleted. You synthpist. Synthpist. Open the door. Hyvä. Sitten Jaskan holorappi. Jaskan holorappi. Siinä. Olenhan vankka. Okay. First, I want to say I'm sorry, Dad. I knew I was onto something big and thought I'd see what a trader would pay if I found it. I had no idea that the Institute would be after any of this. And now the whole town is in trouble. Also, he's just attempting to worry. I know you told me not to worry. But I just know that the town is going to vote to throw us out, or worse. I wasn't lying when I said I didn't have the data, despite what Mr. Owens and his cronies think. That's why I have to go back in. I know the key is in there. I just need to put the pieces together. It's something with that professor. If I can find it, pieces maybe together. I can give the Institute what they want, and they'll just leave us alone. No. Mielenkiintoista. Instituutio on täällä toiminnassa ollut. Aikajana on vähän epäselvä, kuinka kauan näistä kaikista asioista on. Ei ole tähtipäivän määrää merkitty noihin toki kirjoituksiin. Selkeyttäisi asioita huomattavasti. Ne on ehkä maailman selkeimpiä ajanpitojärjestelmiä. Pork and beans. Ja Hank Sederli hanska. Siinä on sulla joululahja. Vakuumiputki, vakuumiputki. Ilmoittautukaa asiakaspalvelupisteessä. Tehan. Tesla Science. Kekkosen kammareris. Fallout 2. Vanhan Falloutin ykkösessä taisi olla ehkä Kekkonen. Energy Weapon Damage. Se ei meitä lohuta, mutta että me saatiin kirjahyllyyn uusi kirja ja lehti, niin se on kaikki se arvostus. Me kerätään kaikki lehdet, kaikki lehdet, kaikki harjat, kaikki poplehedit, kaikki asseet. Tähän meillä me on kerätty aika lailla kaikki. Kaikki lounaslaatikot ja Mauno kuutiot. Ei kovin motivoituneen alan paiskoon vaan tänne kattiin. Pärsikölle pitikö se itse tällä soppa tehdä? Come on well. Come on, come on, come on, come on. Sexy baby. Touch my padlock. Mutta onko tässä semmoinen Day of the Tentacle tyyppinen puzzle, että sulla tuo oven takana olisi ollut. Tai Monkey Island 2:han se lanseerasi. Chained on the other side. This door is chained on the other side. The door is chained on the other side. Pääsikö sen niinku katon kautta vai pääsikö sen sisään kautta? Koska tuota... Täällä ei ole mitään ylös rappuja ollut, eikä portahia, eikä tikkahia.
Joo, alas kyllä pääsee vaikka sukeltaa vaikka ääriolosuhteet. Harmi kun soki ei saa silleen hampailla kiinnitettävästi. Niin kuin tosi elämässä sotilla. Tälläkään ei ole tikaaksia eikä mitään. Tikas puita ja puuhi. Se niinku sijaitsi tuolla yläpuolella, mutta tästäkään sinne ei varmaan. Tässä just sinne. Eikö se sitä kertaa tuonne ja takaisin alakoon. No, ehkä se pitää sitten sitä ulkopuolelta katsotkin. Ehkä sitä tuonne ja takaisin alakoon. Sinne ja tänne. Miksi me tätä aukasta viimeksi? Kysymys hyvä 10. Sopuli sapuli. Dean. Deaner. That's what Deaner was talking about. Student record. Onko hänellä hyviäkin äänitteitä? Nämähän on mielenkiintoista. Näitä jos haluatte lukea, niin en aio kyllä ääneen lukea jokkaista näistä. Ehkä olennaisin. Se on totta, luin tämän seuraavan vaikka vaan, niin loput saatte itse. JV89RWUN Q2P-8UN3MH6U2WSN4. No, saatte lukea sitten. Seuraava, Enrolled Graduated. Kato. Gypsy, Justin Gypsy. Matthews Leslie on aika hyvin sijoittunut. Keller Otis ei vähän heikommanlaisesti. Mitäs täällä? 4.0, Jill Reeves. Miten Jill Reeves voi olla kahdessa eri kohdassa? Se on niinku huonoin ja paras. 2055. 2050, ensin on 2051. Se on ensin ollut 2050 täydellinen oppilas ja seuraavana vuonna se on ollut huono. Miten se on kahtena eri vuotena voinut valmistua? Hämmentävä paikka. Täällä ei todellisuudella ei sillä tavalla samalla ollut päde kuin muissa kouluissa. Tuosta kukaan on ikinä opiskellut korkeakoulussa tietää, että se kyllä ajanrakenne muuttuu kyllä siinä opiskelun aikana monta henkilöä. Piti olla valmistunut jo 14 vuotta sitten ja vieläkin jotenkin vääntää jotain graduutiota menee. Purkataan tänne ulos sitten, kun ei muuta kertaa. Tietänpähän tässä lopussa. Onko se näytti, että tässä on se parveke ja parve? Mutta jos se oli 21 ovi, niin sinne on jostain. Sittenhän sinne pääsee. Nyt se ovi voi olla tosiaan sisällä tai ulkona sinänsä. Voihan se olla tässä partsilla, mutta se jotenkin näytti, että se oli varmaan pikku parvi. Tupakkiparveki. Ranskalainen tupakki. Ja sitä varten pitää ladata taas 7.5 minuuttia. Noin. Näin niin kuin näkyy, niin pikku parve. Vino kuin mikä. Fusion Shelly. Shelly Fusion. Siellä on niin kuin nukkunut robotit täällä. Enemmän pitäisi nukkua. Sieltä tulee Rotherhoodi pelastamaan viime tingissä. Kiitos avusta. Läkeä ampuko meitä. Vähän liian innokkaasti. Danger. Miten niin danger? High voltage. Ai tuo.
Onkohan noista ikinä mitään oikea hyötyä tai avun vastin, niin sieltä ainakin yrittää tänne lähestyä. Ei tuolla joku putkilo. Ei se on täynnä jotain kuonna. No kyllä me tämän paikan salaisuut vielä selvitellään ja löydät. Se voi olla tuolla toisella puolella taloakessa käynti. Tai sitten se voi toisaalta olla just sillä sisällä, mitä me vielä hoksattu. Periaatteessa vaikka toisessa rakennuksessa, kuka sen tietää ja määrää. Ei mikään eikä kukka. No. Missä ne raatot oli? Robotin raatot. Missä toisessa talossa kuulostaa olevan vielä hyväkin kotona. Yksi patrulle ainakin löytyy. Patrulle. Ryomiin. Katsotaan. Kuhaa tästä marssi. Tullakin hän noote. Jossa niin tekee koskaan. Tuollahan se voisi houkutella luosteita. Toisaalta se on kiva itse keräämässä ja voimaa. Mielenkiintoisia sokkeloita löytyy. Hancock, mistä hitosta sinä edes... Mistä sinä sinne edes löysit? Täällä on jollakin joku kemistin... Kemistin paja ja kemistin setti. Ymmärrän kyllä, että jakso alkaa myös olla aika loppunut. Vaikka minkä näköistä kemiaa harrastaa, niin ei varmasti pysty loihtimaan lisää aikaa tähän. Otetaan tähän jakson huipennukseksi vielä yksi holografinen nauha. Kunnolla mitä Sylvesterillä on sanottu. Sylvia, I don't care what Bert says. People have a right to know what kind of danger they're in. Look, the youngsters may think the Institute is just a ghost story. But I know you're old enough to remember the attacks. I know you feel for the girl. But she brought the trouble down on us. She and her father need to answer for it. If we give the Institute what they want, or just give them the girl even, leave us alone. Surullista. Ja nyt se on tuolla. Hän kyllä niinku varppailee kuin joku hito kortomaltesi. No, ei se mitään. Jättäkää kommentteja, jos keksitte. Lähtäkää hymiä vaikka. Voidaan muodostaa sillä tavalla yhteys. Muistakaa pistää peukalla, se on tärkeä osa viestintää myöskin. Tavoitetaan ihmiset sillä tavalla toisemme. Tunnetaan toisemme sisällämme. Se kyllä kuulosti tosi oikealta tai väärältä samaan aikaan. No, tilaa kanava, jos olette tilannut sitä aikaisemmin. Jos olet tilannut, niin kerro kavereillekin, niin he voi tulla kahtomaan tämmöistä kaikennäköistä renkotuskontsaa. Löytyy esimerkiksi renkottajille miellyttäviä ja mielenkiintoista. Muille ehkä vähän vähemmän. Noniin, se on kuulkaa näistä Hermannit sillä tavalla, että suki poslinja ei voi nukkua, kun vihollisia on lähellä, mutta se menee istumaan tähän sängyn päälle, niin me nähdään huomenna. Soromor.